Aamuvarhaisella herätin äitin ja sanoin, että nyt lähemmä. Emäntä toi meille ison kollin ruokaa ja hantuukin käärityn pullafleetana. Nousimme partilta jurnuttavan kuormapiiliin lavalle. Istuimme aikamme räkkäparven keskellä kurkkuilemaa, koska moottori paukahtaa käyntiin. Kuljettaja aukaisi konepelliä ja työsi päänsä sen alle. Kun se nosti päänsä, se sanoi, että saattaa lähteä apostolin kyytillä kohti palveluleiriä. Myytit ja kori se lupasi tuoda sitten, kun piilin käyntiin. Otimme eväät ja panimme kuivalle tielle. Aluksi minä kävelin rouvin askelin eellä ja äiti värässä, mutta kun se jäi uinuvan hakamaan kohdalla jälkeen. Annoin sen köpötellä eellä. Kattoin sen sölkää ja tunsin samaan aikaan sääliä ja vihan poikasta sitä kohtaan. Tielle meni ojitetun luhtasuon kohdalta. Sen pinnalla oli kerros joka askeleita pölyävää turemultaa. Kattoin äitin pyörästä ja minun askelu notkahti. Äiti istahti kivelle mie pienemmälle kivelle sen viereen. Se hikkoili. Koirat punotit, naama oli pölyinen ja se piteli kummallakin käällä mahaa. Katsoin aurinkoa suoraan silmiin ja mietin, miten on mahdollista joku päivä sekin luhistuu ja sammuu kokonaan. Setä sanoi, että jos lähtee lentämään tähtiin päin, loppua ei tule, mutta jos poraa maapallon läpi pitkällä poralla ensin tulee vastaan vettä, hiiltä, sitten kaasuja, öljyä ja niitä olla keskikohdassa tuli kuuma pätsi. Vankasan kuvan poikaan niin terä poikahtaa esille Kiinassa keskellä riisipeltoa tai jonkun ruokapöytään yön auto tai vaasitehtaan taasta Pekingistä. Kuulin kaukaisuudesta äidin äänen, että hän ei haluaisi palata kotia. Hän ei perustakaan restämään töistä eikä koko kylästä. Minun paha pohjaa kourisi ja käät aloi puutumaan. Katsoin äitiä. Sen kuivunneella otalla oli surunmurtamat uurteet, eikä sen naama enää punottanut. Miksi? Minä sain kysyttyä. Äiti oli pitkä aikaa hiljaa ja sanoi sitten, että kun hän on enempi konttori-ihminen ja tykkää suuremmista paikoista. Joku elämän viemänä maalaistaloon, mihinkään hän ei ole koskaan kuulunut. Olin sanoa sille, että miksi painu sen mahasti kanssa sinne sinun rakkaalle Kirkonkylälle. Kyllä isä ja mie pärjäämme ilman sinua ja sinun tyytymätöntä yhtä hoposti jo kauin rumia ajatuksia sanoin äitille. Ittelin, että kaikki ilot viutuu, kun olemme kotona. Isä pallaa vauva syntyviä ja Anna hoidamme karjan ja setä tulee auttamaan meitä niin kuin ennenkin. Nousimme takaisin tielle. Aurinko lämmitti naamaa, mutta ei nostattanut enää hikeä. Mettäniityn kohdalla meitä tuli vastaan naurusperusparvi. Ne reijaili kuin pehmoiset lumihiutaleet. Samosimma kaposta, sammaleista polkua mykkinä. Näytti, että taivas riippuu puitten latvoissa. Äiti kompasteli milloin puitten muhkeisiin juuriin, milloin kiveen nappoihin. Kuu sitten nukuivat oksat raavit sen naamaan, mutta ei se perustanut. Minä napsin eelisvuotista karhun vatukat polun varrelta ja syötin niitä aikilille. Ei saalo ja minä sanoin, että toppaamatoviksi. Olisin halunnut sanoa sille, että annetaan menneiden olla, mutta se tuntui mahdottomalta. Kuuntelin käpyttikannakuttelua ja sen porkkana väärinen alamaha vilkku viereisen puun oksalta. Samalla kun se tauko
nokallansa käpyänsä nojasi pyrstää ja puurunkaan. Äiti sanoi, että silloin kun hän oli nuori, kaikkitten häätyy käydä ensin rippikouluja ja vasta sitten saa alkaa käymään lauantai-iltaisin kirkon kylän lavalla, että häntä yritti Kostapelin poika ja Kanttorin poika ja oli juhannustanssit. Äiti oli tanssimassa kunnanjohtajan pojan kanssa, kun hän rinnalla tanssinut pari kaatu lattialle. Muut oli jatkaneet tanssimista. Äiti jatkoi, mutta mies, josta tuli sitten sinun isästi, juoksi siihen auttamaan piikaa, joka oli kaatuessa ja lyönyt pään penkin kulmaan. Myöhemmin illalla äiti oli seissyt puhvetin ovella ja katsonut, kun tämä sankari raatasi nuoremman kesähattupäisen miehen kanssa. Hän oli mittaillut sitä ja se oli kääntynyt katsonsa häneen. Se oli ollut siinä. Sitten äitille oli selkäytynyt, että sankari on leski ja silloin 3-vuotiset kaksospojat. Mutta äiti oli jo niin hullaantunut, ettei se tieto ollut muuttunut asiantilaa miksikään. Kohta hän oli jo tiineenä ja peruuttaminen oli mahdotonta. Kyllähän olin ymmärtänyt jo pienenä, että olin pilannut hänen ihanan elämän. Äiti alkoi ottamaan minua 16 kesäisenä. Hän otti minut reasana, niin kuin mie hänet nyt. Ajattelin ääneen, että se kesähattupäinen oli tietekissät. Äiti katsoi minua syrjäsilmällä, jopa niin, että ei sinun tarvitse ymmärtää kaikkea, mitä maailmassa on. Ihmiset on helppo elää vain. Minä meinasin sanoa, että siitä se olet esimerkki, mutta piin suuni kiinni. Synkän sinisten pilvitten varret kuli minun eessä ja kohta henkäsi kylmä viiva. Taivas vaivahteli ja jyrisi. Välillä kuului metallinen helhäys. Tuli nousi ja taivutteli isoja mäntyjä kiinni, että ne kitisit. Samassa pitkä valo viisi harmaan taivaan auki. Kevät tukkonen juristeli meidän päiten päällä. Juoksimme kuusen alle suojaan. Salamat sinkoili pilvitten läpi ja piirsi teräviä riimoja. Koko tienoa valostukko oli sytytetty miljardi karbiittilamppua. Sähkövaloitteen lisäksi jyrhäykset kuuli itään päin niin kova äänisinä, että minun korvat meni lukkoon. Sitten olikin säkkipimeä. Valot päälle, jyristystä, valot pois. Lopuksi taivas paiskasi leväoksaisen kuusen meidän päälle ropisevan rankkasahteen. Se oli hätäinen kuuru, joka lakkasi kuin sirpillä leikattu. Mä kysyin äidiltä, muistaako se, kun mummo ruuhkasi sanoa ukkosen ilmalla, että salama on vasara, jolla taivaan hirvet hakkasivat syntisiä ihmisiä. Äiti naarahti. Sinun mummosi eli vanhassa ajassa. Onneksi se kerkisi kuolla justiinsa ennen kuin sota alkoi. Katsoin äitiä. Sen kaula oli punaisia laikkuja täynnä. Vihasin sitä.